Tervetuloa Wieniin, Itävaltaan. Kaupunkiin, joka paikkaa Euroopan ja maailman historiassa on vaikea yliarvioida. Siksi ei ole mikään ihme, että vuonna 1814 Napoleonin soteen jälkeen tänne kokoonnuttiin keskustelemaan Euroopan vallan palauttamisesta entiseen malliin. Ne neuvottelut vaikuttivat hyvin pitkälti myös Suomen historiaan. Napoleonin sodat olivat laittaneet Euroopan vallat kaaukseen. Maa-alueet olivat vaihtaneet omistajaa useasti, ja joidenkin alueiden omistus ei ollut kenenkään tiedossa. Vallan ja vakauden palauttamiseksi Itävallan keisari Frans I kutsui vuonna 1814 Euroopan tärkeimmät kruunupäät ja muut valtiomiehet Wieniin kokoukseen selvittämään tätä sotkua. Paikalle saapuvat delegaatiot niin Isosta Britanniasta, Venäjältä, Preussista, Tanskasta, Ruotsista, Itävallasta, Espanjasta ja myös Ranskasta. Kongressin pääasiallinen tavoite oli palauttaa Euroopan voimasuhteet ja olosuhteet takaisin ennen vuotta 1789 vallinneisiin oloihin ja luoda Ranskan ympärille turvavyöhyke, jotta se ei enää voisi hyökätä muihin suurvaltoihin. Wienin kongressi oli lopulta enemmän joukko epämuodollisia tapaamisia edustajien välillä kuin yhtenäinen kokous. Kokousta haukuttiin myös tanssivaksi kongressiksi, sillä sen päivät koostuivat lähinnä pitkistä ruokailuista, tanssiaisista, konserteista ja metsästysretkistä itse neuvotteluiden edetessä kangerrellen. Siitäkin huolimatta konferenssi tuotti monia Eurooppaa pysyvästi muokanneita päätöksiä. Sen saavutuksia olivat muun muassa Euroopan laajuinen orjakaupan lopettaminen, Reinin ja Tonavan julistaminen kansainvälisiksi vesiväyliksi, Yhdistyneen Saksan edeltäjän Saksan liiton luonti ja Sveitsin liittoutumattomuuden tunnustaminen. Suomen kannalta tärkeimmät päätökset koskevat kuitenkin Ruotsin ja Venäjän välisiä sopimuksia. Venäjä oli Napoleonin sotien aikaan valloittanut Ruotsilta nykyisen Suomen alueen konfliktissa, jota me kutsumme Suomen sodaksi. Haminan rauhassa vuonna 1809 Ruotsi ja Venäjä olivat keskenään sopineet, että Ruotsi luopuisi tavoitteistaan Suomea kohtaan ja Suomi saisi jäädä Venäjän vallan alle. Tämä oli myöhemmin vahvistettu ensin kahdenvälisissä valtiotapaamisissa Turussa vuonna 1812, ja nämä sopimukset tunnustettiin Euroopan laajuisesti juuri Wienin kongressissa. Suurin osa näiden neuvottelujen tuloksista jäi kuitenkin hyvin lyhytaikaisiksi, ja vain noin 100 vuotta näiden neuvottelujen päätettyä suurin osa Euroopan mahtisuvuista, jotka ovat täällä mukana olleet neuvottelemassa, olivat menettäneet kruununsa uusien aatteiden, kuten nationalismin ja demokratian vallatessa alaa. Suomi jäi kuitenkin osaksi Venäjää, ja se vaikutti myös osaltaan Suomen itsenäistymiseen. Ehkä joku voisi tehdä siitä videon, miten Napoleon vaikutti Suomen itsenäistymiseen.